Tervetuloa Karvacast kolmannen jakson pariin. Ja viime jaksossa käytiin läpi vähän mun todistusta, joten tänään käydään sitten Juhon todistus läpi. Ihanaa, että haluat jakaa sen. Kyllä, kiitos kun jaoit sinun upean, voimakkaan, todellisen todistuksen. Inspiroi, vahvistaa omaa uskoakin myös ja nyt minäkin uskallan jakaa oman tarinani, miten tulin uskoon. Ja no niin hienoja, kun jokaisella on oma tarina, joka todistaa sen, kuinka Jumala on elävä ja todellinen. Ja seuraavaksi mennään minun elämäni syvyyksiin. Joo. No lähdetäänkö me ihan alusta liikkeelle? Eli haluatko sä lähteä pohjustaa jotenkin sun lapsuudesta tätä? Kyllähän se niin kuin joka tapauksessa katsoit sitten jotakin tämmöistä Law and Order, CSI Miami, mitä tahansa rikossarjaa tai dokumenttiakin, niin kyllä siellä aina se lapsuus on semmoinen, josta asiat kumpuaa. Se on niin herkkä ikä. Jep. Mut joo, hei, ole hyvä. Lava on sinun niin sanotusti. Kiitos. Minä tulen 5 hengen perheestä, jossa on ollut myös lemmikkejä. Mielestäni ei sinänsä mitenkään kliseinen perhe. Ei todellakaan, me asuttiin mun ukin rakentamassa tiilitalossa. Monta neliötä ja 2 kerrosta. Ja silloin kun oli vauva, niin asuttiin eri osoitteessa, mutta sitten se oli silloin siihen aikaan muukki asui siinä. Ja sitten kun oli aika, niin me siirryttiin sinne. Ja siellä mä niin kuin tässä tiilitalossa vietin koko lapsuuteni. Ja sieltä se, jos mä mietin niin kuin ihan aikaisinta muistoa, niin kyllä sieltä tulee ne juhlapyhät, lelut ja sitten se olotila, mikä niihin liittyy, joka oli niin kuin, että on hauskaa, on kaikkea, mutta sitten myös toinen asia, mikä liittyy lapsuuteen tulee oleva tunne, niin on turvattomuus. Se on niin kuin suuri teema siellä, että se on aina ollut lähempänä tai kauempana, heikompana tai vahvempana läsnä. Ja se johtuu siitä, että minä olen 2 muun sisarukseni kanssa avioerolapsi. Ja uskon, että jokaiselle henkilölle meidän perheessä tosi hankalaa vaiheeseen. Ja minulle erityisesti, kun mä olin silloin vielä ala-asteella ja olin pikkuhiljaa siirtymässä yläasteelle, niin oli sellaista, se oli kipeätä aikaa ja niin kuin muutenkin kaikki siihen aikaan liittyvää myös ennen sitä, että tuntuu joskus välillä, että se vanhempien avioero näkyy tänäkin päivänä. Mm. Ja kyllä sitä, minkälainen lapsi mä olin, niin mä olin aina semmoinen haaveilija. Mä olin omissa maailmoissa, että jos kuka tahansa pisti mulle kuravaatteita päälle ja sanottiin, että poipa sinä nyt, niin mä olin kuulemma ihan niin kuin omissa maailmoissa. Mä vaan niin kuin kattelin jonnekin ja oli ne sitten ne, kun leikkileluilla pääsi niihin maailmoihin. Kuuntelin musiikkia, mitä isoveli mulle tutustutti. Kuuntelin C-kasetilla, meidän tämmöisellä CD-radiolla poltettuja levyjä. Sitten myös ihan kunnonkin levyjä tai sitten videopelejä. Niin semmosia niinku ihan varhaislapsuudessa. Ne oli semmosia paikkoja, johon sitten sitä turvattomuuden tunnetta lähti pakenemaan. Mm. Elikkä se, mitä tässä tulee olemaan varmasti niinku paljon läsnä, niin on se, että vältetään sitä todellisuutta, koska todellisuus on niin vastenmielistä elää. Ja se on ehkä semmoinen toistuva teema.
tässä mulle. Mutta joo, sellainen ikä justiinsa, että ei osaa tehdä asioille mitään, kun kotona tapahtuu jotakin inhottavaa. On sitä päihteiden käyttöä, rajua riitelyä, rajojen rikkomista lukuisilla eri tavoilla. Ja sitten kun me lapset monesti jouduttiin olemaan niitä aikuisia niissä tilanteissa, joka ei ole lapsen paikka, niin se on varmasti meille jokaiselle jättäneet arvet. Vanhin meistä joutui olemaan aina se, joka tämmöinen niin riidan sovittaja, tulee aina väliin, vanhempien väliin. Keskimmäinen sisarus on lohduttamassa, hellittämässä sitä tunnepuolta. Ja myöskin niin kuin välillä sanoo vastaan tarvittaessa sitten minä, se perheen nuorin, joka on lellitty, joka on varmaan saanut eniten leluja, lahjoja, jota pitää aina suojella. Niin kyllä se minun asema siitä, sen enempää puhumatta muiden kokemuksista heidän puolestaan, niin kyllä se oli niin kuin avuton olo, kun tosi monella avioerolapsella on se, että mitä mä olisin voinut tehdä, että tämä olisi estynyt. Mm. Muistan sellaisia niin kaukaisiakin hetkiä, että okei, nyt tuntuu, että vähän hellittää, mutta sitten taas tuli se kuristustunne ja puristus ja ahdistus. Ja kyllä se niin kuin tunsi, vaikka siitä asiasta ei niin kuin tiennyt mitään termejä, ei ymmärtänyt niitä termejä, mitä aikuiset käytti, ei ymmärtänyt sitä äänenkäyttöä, riitelyä, niin kyllä siinä jotenkin vaan tiesi, että jotakin on nyt muuttumassa, joku liitos on nyt murtumassa ja se sitten tapahtui vähän silleen niin kuin pitkällä aikavälillä, koska avioero ei ole ikinä semmoinen tosta noin vaan. Mm. Siinä on kuitenkin lusikat, mitkä pitää jakaa, niin mä muistan, se oli tosi pitkäveteistä ja se oli jotenkin tosi raju. Yhtenä päivänä mut vietiin ala-asteella, mun äiti vei mut ala-asteella kouluun ja ennen kuin se potti mut siitä autosta, niin se sanoi, että minä ja isä muuten erota. Ihan kasuaalisti. Mä menin ihan hajallaan sinne kouluun ja mun luokanopettaja huomasi sen ja sitten juteltiin ja lohdutti mua, niin se oli jotenkin semmoinen aivan absurdi, että semmonenko nyt on käymässä tosta noin vaan. Mm. Oliko, tai olisi varmaan voinut kertoa vähän sensitiivisemmin lapselle, että ei lähetä kouluun tällaisen raskaan tiedon kanssa. Joo, mä uskon, että siitä lähti jotenkin semmoinen kierre, että koulu alkoi olemaan mulle semmoinen paikka, missä mä purin sitten sitä pahaa oloa, koska sekin oli paikka, missä mä en ollut kotona. Niin mä niinku rakasti olla, kuten varmasti moni muistaa mun luokalta, mä rakastin olla pelle. Niin mä aina nauratin kaikkia ala-asteella ja tykkäsin heittää läppää ja tein itsestä naurualansa. Ja se oli jotenkin sellaista, että se vei huomiota siitä tuskasta pois. Ja siitä, kun ei pysty, niin pieni lapsi, niin ei se pysty niinku niitä tunteita käsittelemään. Huomaan ne jotenkin, kun vaikeita tunteita on tullut niin pienenä, niin kyllä se vaikuttaa, huomaa, että tänäkin päivänä pitää niinku yrittää parhaansa mukaan käsitellä tunteita, jotka on monesti niinku, niin sitten kun se tulee niin aikaisten, ei silloinkaan ole ollut mitään keskusteluapua muuta kuin en mulla ole muistoa, että ala-asteella olisi justiinsa muuta jutellut kuin luokanopettajan kanssa. Joo. Että tiedätkö, että välillä, että mitä kuuluu. Ja meidän luokanopettaja silloin ala-asteen musiikkiluokalla oli aivan ihana, paras.
huolehti myös muistakin, joka ikisestä. Ja kyllä se oli, te ette ihmiset ymmärrä, kuinka tärkeää olisi lapselle se koulun tuki. Jep. Ja sekin, että sut olisi mun mielestä pitänyt ohjata kuraattorille keskustelee. Mä en tiedä, että oliko silloin miten koulukuraattoreita tai miten terveydenhoitajalla keskusteluapua tai koulupsykologia tai muuta, mutta Joo. Mä en muista yhtään siitä, se on niin hämärää ja muutenkin semmoista sumusta aikaa mulle, mutta justiinsa kun miettii sitä niin kuin vaihtoa siihen yläasteelle, niin silloin alkoi olemaan tukala olla, että aloin niin kuin olemaan katkera. Ja justiinsa siinä 2012 vaiheessa niin tapahtui perheen sisällä niin inhottavia asioita, että mä en pysty niitä tässä valitettavasti sanomaan. joo, Mitä minulle tehtiin. Ja joudun niistä tänäkin päivänä keskustelemaan esimerkiksi sieluhoitajan kanssa. Niin. Se oli just se vaihto, siihen yläasteella oli paha ja siinä yläasteella mulla alkoi se oirehtiminen kovasti. Että lähdettiin siitä pelle-meiningistä, muiden naurattajasta, itsensä nauroalaiseksi pistämisestä, niin sehän lähti kevyesti sillä, että mä alettiin kiusaamaan sitten kunnolla. Kyllähän mua ala-asteellakin niin kuin haukuttiin läskiksi ja nimiteltiin. Kun mun sukunimi on Karvonen, niin mulle aina vaan, että mitä Karvane? Karvane. Little do you know, I embrace that. Se on osa mun identiteettiä tyyliin tällä hetkellä. Ja mä muistan mun isä sanoo kerran, että jaat ne tolleen sulle puhuu ja kiusaa, että sanoppa seuraavan kerran tälle. Niin sitten kun tuli se tilanne, menin syömään koulupöytään. Mitä, kato Karvane. Niin sitten mä sanoin, että niin. Mun isä ja äiti koitti tehdä musta apinaa, mutta niillä loppu karvat kesken. Ne meni ihan hiljaiseksi ja ei sen jälkeen muistaakseni vaivannut. Mä oon sen enempää. Ne ajattelin, että tuo on niin kaheli, että ei edes kannata. Joo. Joo, tämä oli sitä ala-asteaikaa, mutta yläasteella alkoi tosi paha kiusaaminen. Oli yksi semmoinen kiusaaja, joka nöyryytti mua käytävillä haukkumaan sanoilla ja se oli vielä niin nöyryyttäväkin haukkumaan sana. Mä siedin sitä puoli vuotta, mä en puhunut kellekään, kunnes mä en pystynyt, mä romahin. Mä soitin mun isoveljen luo ja sitten sovittiin, että mennään opolle, joka muistaakseni oli joku tämmönen tuki opettaja, mä en muista, mutta hänelle sain sitten avauduttua ja näin edespäin. No se taas sitten niinku, oli siinä samassa syssyssä, niin mulla tuli siinä pahassa olossa satutettua lähellä olevia ihmisiä. Ja voisin sanoa, että se kun jonkinmoinen maine menee koulussa siitä, että on tehnyt virheitä, niin se on rankkaa. Ja se oli se olo, kun on kiusattu, on tullut tehtyä tosi typeriä asioita ja satutettua ihmisiä ja sanottua typeriä asioita. Terveisi ihminen, joka on jotenkuten läpi elämänsäkin niin kuin tehnyt, sanonut ennen kuin on miettinyt ja on sitten katunut sitä, niin se oli niin kuin, lähdettiin niin kuin ryminällä käyntiin siinä, että se oli kyllä niin hankala olla ja kun puhuttiin siitä, että paettiin todellisuutta, niin se vaan vahvistui. Mä vietin vapaa-ajat pelatessa. Totta kai niin kuin muutaman kaverin kanssa, mutta silti. Ja mulla oli myös ulkomaalaisia pelikavereita. Siksi mulla on niin hyvä englanti tänä päivänä, kun mä opin englantia, kun mä pelasin Xboxia. Ja siellä oli Xbox Live, Xbox Gold. Niin siellä sitten mulla oli ulkomaisiakin kavereita. Jumala siunasta heillekin. Toivottavasti heille kuuluu hyvää tänä päivänä. Niin pelattiin monenlaisia pelejä. Transformersia, Minecraftia. Mä pelasin myös yksikseen Darksidersia.
Red Dead Redemptionia, tämmöisiä niinku oikein tarinapelejä, johon voi totisesti uppoutua. Ja se oli semmoista, että muistan, kun isä tuli monesti, että onko sä kuinka kauan pelannut? Mä en mä tiedä. Että tuppa tonne yläkertaan syömään. Ja se oli sellaista, että enemmän halusi olla muualla kuin täällä. Ja ero oli tapahtunut. Ja olin ihan aivan niinku, nyt puhutaan niinku angstia ja angstia. Raskas musiikki oli sellainen, mikä sitä helpotti. Siinä sitten huomasin, että se pelien kautta myös internet, joka on synkkä maailma itsessään, niin sekin oli myös semmoinen tapa, miten pääsi pakoon todellisuutta ja se sanotusti vei mennessään. Ja koen, että se on, kun lähtee turruttamaan niin hankalia tunteita, mitä esimerkiksi mä sain kuulla ensimmäistä kertaa mun vanhempien erosta, kun mä olin joku 20 jotain, muistaakseni. Ja sitten viime vuonna mä isän kanssa istuin alas ja sain kuulla lisää asioita, niin kun ei tiedä asioita, mitä on mennyt, ei ole päässyt juttelemaan niistä. Ja se on sellainen niin kuin, se vaan vahvistaa sitä, että kun on niin hankalia tunteita taas toista itseäni, niin haluaa pois jonnekin muualle, ettei tarvitsisi käsitellä niitä. Hankkii jotain muuta mielihyvää siihen, menee jonnekin mielikuvitusmaailmaan, joka on ihan lapsuudesta asti ollut. Varmasti just sen turvattomuuden lapsuuden takia. Mutta siinä sitten niinku, mä sitten niinku päätin, kun 7-luokalla tuli munattua niin moni asia, että nyt mun on pakko muuttua. Ja pyrin niinku siihen, että avaan luokkalaisille ovia ja moikkaa ja on kiltti taas ihmisille ja keskityn siihen, että olisin nöyrä. Ja no sitten 9. luokalla sattumoisin, mä uskon, että se oli suurta johdatusta, niin sain tältä luokkalaiselta, jota satutin, niin sattumalta, kun liikuntatunnilla törmättiin ja hän oli sitten polulla telonnut itsensä, niin mä satuin siihen tulemaan, kun mä jouduin semmoiselle, niin kuin mä olin pelleillyt siellä pesiskentällä, niin sitten mä sain jäähyä, että mun piti mennä se kierros kävelemään, juoksemaan, niin se tuli siellä vastaan ja mä sitten hakkin apua ja muistan, kun tuli viesti, että saat anteeksi, niin se oli niin kuin ehkä mun ensimmäinen kosketus niin kuin anteeksi antoa. Ja varsinkin niin raju aihe, kun on tehnyt niin, on satuttanut toista, niin sitten ensimmäisen kerran, kun sai anteeksi, se oli voimakas. Ja se oli ehkä mun niin kuin ensimmäinen kosketus siihen, että mitä oikea rakkaus merkitsee. Ei mikään muu ollut tuntunut niin aidolta kuin se oli mulle tosi tärkeää ja alkoi näkymään valoisalta pikkuhiljaa arki, että siinä niinku soljui se muu elämä, mutta sitten päästiin jo lukioon, että tämmöistä niinku on mun lapsuus. Siellä ollaan kuunneltu Lordia, Iron Maidenia, Metallicaa, Slayeria, Megadethia, Napalm Deathia, kaikenlaisia tämmöisiä raskaampaa ja on pelattu ja leikitty lapsena ja siinä sitten musiikkiluokalla oltiin ja kyllähän siinä kun Guitar Hero Metallicaa soitti, niin tuli unelma siitä, että haluaa soitella joskus bändissä ja näin, mutta joo, nyt ollaan vähän niin kuin kahlattu tämä niin kuin peruskouluaika ja on vaikka mitä asioita, mitä varmasti voi myös palatakin, mutta niin kuin tämmöinen kipeä ajankohta omassa iässä justiinsa, kun on tommonen siirtymä. Niin, ja jos sä mietit tälleen taaksepäin, niin koetko sä jotenkin, että sä toivot, että sä olisit saanut silloin lapsena keskusteluapua näihin tunteisiin, vai koetko sä,
jotenkin, että tämä kaikki on ollut osa niin kuin suurempaa kuvaa ja kokonaisuutta, että sä et ole aikaisemmin käsitellyt niitä ja se on johtanut tietynlaisiin paikkoihin ja tilanteisiin. Ja Siellä on sellaisia, tässä ajankohdassa on sellaisia hetkiä, jotka on varmasti, kun ei ole päässyt joistakin juttelemaan. Esimerkiksi on sellainen asia, mitä mulle on tehty lapsuudessa, minkä sä vaan tiedät tällä hetkellä, niin kyllä sitä olisi kaivannut. Mutta semmoinenkin asia, mikä tapahtuu niin sanotusti kaukana muiden nähtävillä, tai kaukana muiden silmien ja korvien huomaamattomissa. Niin, että kuka muu ei ollut näkemässä tai kuulemassa. No, on minäkin mestari muotoilee itseäni, mutta joo, juurikin näin, niin ei siinä, sitten kun ei älyä, että mitä siinä on tapahtunut. Ja Niin, muistan sen, kun mun sisarukset tuli paikalle ja mun sisko vaan keskittyi siihen, että mä saan juteltua meidän Veera-koiralle, niin siinä hetkessä samaan aikaan, kun siellä on viranomaisia, niin kyllä se oli niinku semmoinen, että ei, kun ymmärtää jälkeenpäin, niin se on jännä, miten lapsena ei vaan ymmärrä. niin, Ihmettelee vaan, että miksi täällä on nyt. niin, ja siis toikin on semmoinen asia, että lapsen aivot ei käsitä ihan samalla lailla kuin aikuisen aivot, että ei niinku ymmärrä, mitä tapahtuu ja miksi tapahtuu. Mä haluan kiittää joka ikistä peruskoululuokkalaista, että sieditte minun kasvojani silloin. Ja mä oon kiitoksen teille velkaa. Kyllähän me monella tavalla oltiin tosi yhteishenkinen peruskoululuokka siinä mielessä, että koettiin kaikenlaista. Ja en ollut ainoa, jolla oli hankaluuksia elämässä ja jossa luokka oli niinku tukena sitten. Ja onneksi meillä oli hienot opettajat ja sitten tarvittaisiin just nämä kuraattorit ja näin. Mutta joo, se lapsuus niinku kiteytettynä, mut hukutettiin leluihin. Nyt puhutaan niinku tämmöisestä perheestä, joka kuuluu kirkkoon. Papit on kastanut lapset, siunannut hautaa, vihkinyt avioliittoon, mutta ei ole missään vaiheessa, se on niin sanotusti se raamattu ollut pölyttymässä siellä hyllyllä. Eli se on vain muodollisuus, että kuulutaan kirkkoon, koska aikaisempi suku on kuulunut. Jep. Niin meidän perheessä on niin monta ideologiaa ja maailmankatsomusta, näkemystä asioista, että en mä ole uskovaisessa perheessä kasvanut. No, mikä sut sai sitten niinku alun perin kiinnostumaan? Hyvä kysymys, koska tästä päästään just siihen, että samoin kun tuli pelattua niitä pelejä ja kuunneltua isän kanssa autossa esimerkiksi, siellä oli mukavia levyjä U2 Best of, kuunneltiin hänen Sitikassa ja sitten tämä Iron Maiden live-levy Flight 666, niin siellä oli niinku, ja niissä peleissä justiinsa niin, ja elokuvissa niinku Transformers, niin elokuvasarja ja muut, jotka on tuonut sitä lohtua, niin ja Terminaattor ja tämmöiset niinku skifi action, vaikka kotonakin oli räjähtäväisyyttä ja kaaosta, tuhoa, niin sitten kun sai nähdä sitä niinku näytöllä, niin sekin oli semmoinen jee. Wow. Yeah! Ei tarvi niinku yhtään tässä miettiä. Joo. Aivot narikkaan, niin mä muistan, kun niissä kaikissa elokuvissa on ja peleissä on aina se hengellinen suuntaavuus siihen teemaan. Eli kun kristinuskossa on, kuten monessa muussakin toki, mutta erityisesti kristinuskosta ammennetaan eniten. Kaikki taru sormusten herrasta. Ja siinä on justiinsa esimerkiksi on se teema, että on pahuus ja on valo.
Transformersissa on Cybertron-planeetta, jossa niin sanottu Lucifer eli Megatron kapinoi, ottaa osa roboteista itselleen ja tekee vallankumouksen ja sitten Optimus Prime, rakastetuin hahmo, on vähän niin kuin niiden messias, niin sillä on semmoinen johtajuuden matrix ja näin edespäin. Ja sitten Terminaattorissa on kyseessä se, että joskus 80-luvulla on tämä päähenkilö nainen on synnyttämässä lasta, joka pelastaa maailman, niin tekoäly lähettää tulevaisuudesta robotin tappamaan se äidin ennen kuin se synnyttää sen lapsen, joka olisi messias. Niin tämmöisiä niin kuin teemoja pelin lisäksi, jossa on justiinsa hyvä ja paha, niin aina tämmöinen valo, pimeys. Ja sitten kun mä just kuuntelin sitä Iron Maidenin levyä autossa isän kanssa, niin kyllä mulla siinä tuli niinku kysytty, että mitä tämä tarkoittaa, tämä Number of the Beast, kun siinä on se ilmestyskirjan intro, niin mitä se niinku tarkoittaa, mikä peto 666, niin tämmöisiäkin kysymyksiä, mitä mulla olisi ollut, niin ei se, mun isä vaan sanoi, että näin se vaan on, että ihmisiä kiehtoo hyvän ja pahan taistelu ja sitä on aina ollut ja tulee olemaan. Ja, että kun puhuit siitä, että milloin alkoi uskoasiat kiinnostaa, niin varmaan sen niinku mun mielikuvitusmaailmojen kulttuurin tuotteiden, mitä silloin imi itteen ja kulutin, niin sieltä niin kuin tuli sitä kiinnostusta siihen, että onko tässä nyt joku tarkoituskin tässä elämässä olla. Mutta se, että kun mulla ei ollut sitä kristillistä kasvatusta, niin se oli sellainen, että niihin kysymyksiin ei saanut vastausta. Koska silloinkin, kun mä kävin ripari, niin kaikki meni yli hilseen niin sanotusti, että Jeesus Kristus, Jumalan poika, on kuollut ristillä mun puolesta. Mitä, eihän se olisi tuntenut mua? Miten, niin ehkä sitä olisi kaivannut myös sen lisäksi, että olisi ollut keskusteluapua, että olisi ollut niinku kykyä, ehkä niinku lähellä ihmisiä, jotka olisi johdattanut tietenkin, niinku, mutta siihen aikaan totta kai semmoinenkin, mikä on varmasti pelastanut kaikelta muulta pahalta tai pahemmalta, niin oli se seurakuntaelämä, johon sitten päädyin siinä riparin jälkeen. Mm. Ja niin, sä kävit riparin ymmärtääkseni ihan valtion kirkossa ja jäit siitä sitten seurakuntaelämään. Ja oletko sä siellä kauhean niin kuin, tai jotenkin tiiviisti, tai kasvoiko sun usko siellä jotenkin vai niin kuin, missä vaiheessa sä oot sitten tullut uskoon? Joo. Jos sä käyt Evolut-kirkon riparin, niin se kestää viikon. Et sä voi käydä kristiuskoa viikossa läpi. Joo. Siellä vaan käydään ne pintaraapasu. Niin ei siinä jäänyt mitään käteen, muuta kuin että Jumala rakastaa mua tämmöisenä kuin on. Ja tämmönen. Mutta sitten sitäkin, mihin se jäi mulla, kun jäi siihen seurakuntaelämään ja todellakin olin aktiivinen, että joka kesä ollut isosena ja yövalvojana tai leirimuusikkona tai leiriavustajana tai mitä liian, niin sen jälkeen monta vuotta peräkkäin, niin siinä sitten niinku huomasi, että tätäkö tämä vaan on. Että meillä on joku Messias, se on meidän kanssa, pääsen taivaaseen. Enkä ole tiennytkään, kun sehän mua on aina kiehtonut näissä fantasia- ja skifi-maailmassa, että pahikset on niitä eeppisen näköisiä monstereita, joista mä oon aina tykännyt. Mä oon aina tykännyt monstereista. Ja sitten hyvikset on semmoisia hobitteja. Niin, Surkeita hobitteja, jotka menee, katsotaan selvitäänkö. niin. Eikä kukaan ole kertonut mulle, että Raamatussa löytyy Hesekielistä, ilmestyskirjasta, tämmöisistä kirjoista. Löytyy ihan älyttömän siistejä hyviksiä, esimerkiksi enkeleitä, jotka on paljon pelottavampia kuin monsterit, niin olisi sitä kaivannut, koska se on jäänyt sellaiseksi pinnalliseksi mulla se usko, että varsinkin tällä jälkeenpäin ajateltuna, se ei ikinä syventynyt se usko. Se oli vaan sitä, että seurakunnan leirille tänä vuonna. Tukko joululeirille? Joo. Tukko isoksi? Joo. Sitten siellä samat hommat käydään läpi. Niin, eli semmoista vähän niin kuin rutiininomaista.
että tulen tänne, kun olen tottunut tähän. Niin, Vähän niin kuin siellä sun perheessäkin oli sitä, että kastetaan ja haudataan, mennään naimisiin kirkossa ja näin edespäin, koska se on tottumus. kyllä. Ja sekin, että mitä ohjeistettiin nuorille siitä, että mitä kannattaisi tehdä, miten kannattaisi elää elämää, niin se oli korkeintaan se 10 käskyä. Mm. Joo. Niin mitä siitä syntyy? Lukio alkaa, niin siitä lähtee tämmöinen nuori hölmöys tavallaan, että kädenlämpöisyys. Kyllähän siinäkin iässä kyseenalaisti omaakin uskoa ja Jumalaa ja mietti asioita, miten ne menee ja onko mitään järkeä tietyissä asioissa, mutta sellainen, että se kädenlämpöinen kristillisyys jäi juurikin siksi, koska koen, että se vaikkakin valtion kirkko on ollut mulle aivan älyttömän tärkeä omassa hyvinvoinnissa ja siellä on aivan älyttömän osaavia kuuntelijoita, työntekijöitä, jotka on mukana arjen ilossa ja suruissa, mutta se mun mielestä se on ehkä syy siihen, että miksi se mulle jäi kädenlämpöiseksi. Ja jos ihmiset ei tiedä, mitä kädenlämpöinen kristillisyys on, niin haluatko sä kertoa? Öm, no sä varmaan osaisit selittää jotenkin paremmin, kun sulla on omakohtaista kokemusta semmoisesta kädenlämpöisestä kristillisyydestä, mutta miten mä itse selittäisin sen on, että kädenlämpöinen kristitty on tämmöinen, jolla ei ole itse omaa henkilökohtaista syvää suhdetta Jumalaan, vaan hän saattaa käydä sunnuntaisin messussa, hän niin kuin, käy joulujuhlassa, kirkossa, niin kuin, saattaa niin kuin, osallistua aktiivisesti kirkon toimintaan ja lahjoittaa sinne rahaa, mutta se on niin kuin sellaista pintapuoleista, ulospäin näkyvää, mutta ei ole sitten, se ei näy mitenkään itsellä arjessa se usko. Ja kun puhutaan paljon siitä, että se, että sä annat elämän Jeesukselle, niin sen pitää näkyä sun elämässä, että sillä on niin suuri voima elämässä, että sen kuuluu muuttaa sun elämää, mutta jos se ei muuta sun elämää mitenkään, niin se on kädenlämpöistä. Kyllä. Se on, se on huolestuttavaa, että niin moni uskossa oleva, se on, niin, sanotaan näin, että aivan älyttömästi kristittyjä, jotka menee lauantai-iltana niin sanotusti tekemään syntiä ja ajattelee, että no mä menen huomenna kirkon penkille saamaan ne anteeksi. Jep. Niin se on sellaista, mikä oli ehkä itselläkin läsnä. Joo. Ja no, musiikkilukio käytiin ja se oli kyllä kukoistava kokemus varsinkin omalle nykyiselle musiikkiuralle, mitä tässä nyt, jos sitä uraksi voi edes sanoa. Mutta joo, siinä sitten sanoisin, että se oli sellaista aikaa, että pääsi toteuttaa itseään. Tuli se mahdollisuus esiintyä. Siinä oli hienosti. Mä aloin silloin tekemään ekaa kertaa mun ekoja biisi-ideoita ja sävellyksiä, niin sinne sai sitä tunnelatausta ja itse asiassa niistä voimakkain on mulla nyt työn alla, joka on tulossa. Sen levyn nimi on Sulkalepra, alun perin Valkeisen levy. Katsotaan nyt, millä nimellä se nyt julkaistaan. Mutta sanotaanko näin, että raastavin teos ikinä, mitä mä oon tehnyt. Tuntuu, että siihen pitäisi mulla pistää se listener discretion advised -merkki ihan vaan, koska se on henkisesti niin latautunut. Joo. Me saatiin se teos, ensimmäinen tavallaan vedos siitä teoksesta esittää siellä koulussa ja se oli kyllä mahtava homma Valkeisen kanssa. Ja se auttoi siihen oloon, että sai purkaa sitä, mitä on jäänyt lapsuista osittain sinne esiintymiseen ja sun muuta. Ja se on kyllä tälläkin hetkellä semmoinen tapa. Olen onnellinen siitä, että mulle on suotu semmoinenkin lahja kuin musiikin lahja. Mutta silti, nyt näin jälkeenpäin ajateltuna, silloin aloin kokemaan, että hei, tämä vanhempien ero on taputeltu, siitä on toivottu, elämä on jees, me pystytään olemaan
perhe on erilainen, mutta toimiva. Mulla on ollut semmoinen niin käsitys, että kaikki on hyvin. Mm. Se oli sellaista todellisuutta mulle siihen aikaan. Mutta toki jos olisi tehnyt paremmin, niin olisi sitä varmaan pyrkinyt keskustelemaan asioista ja Mm. ehkä vetämään rajoja. Niin. Mutta sama homma kuin silloin lapsuudessa, kun ajattelin, että olisinko voinut tehdä jotakin sen eteen, että vanhemmat ei olisi eronnut, niin samanlaista tietämättömyyttä. Mä olin silloinkin lapsi tietyllä tavalla. Mutta se on totta, Paju, mitä sanotaan, että lapselle on todellisuutta se, mikä sille näytetään. Nimenomaan. Mm. Mm. Ja mä oon aika elävä esimerkki siitä, Mm. että se oli niin kuin lukio. Alkoi rullaamaan, elettiin synnissä, tuntui jees, taiteiltiin, mentiin lujaa. Alkoi tuntumaan, että mä haluan olemaan tässä semmoinen reipas nuori mies. Eikä siinä. Joo, semmoinen niin kuin live fast, die young. No ei oikeasti, mutta Joo. joo, semmoinen. No, sä sit pääsit lukiosta. Tapahtuiko sit sun elämässä jotain, mikä käänti sun uskon matkan? Siinä sitten jonkin verran haettiin korkeakouluihin ja oli niitä yhteishakuja ja töidentekoa, mutta sitten kun lähestyi lopulta se armeijan meno, kun koitin soittokuntaan, joka ei ollut tarkoitettu monta kertaa, ei ollut tarkoitettu, että sinne pääsen, niin menin sitten ihan perusarmeijaan, niin sanotaanko näin, että semmoinen asia, mikä oli meidän perheessä alusta asti syötetty ja istutettu, että meidän suvussa miehet käy armeijan, siellä susta tehdään mies. Mm. Joo, aika tommonen klassinen ajatusmalli. Tämmönen suomalainen mies. Joo, niin se oli tämmöinen, että aikamoiset paineet. Joo. Ja varsinkin kun otti niinku perheessä niinku esille ajatuksia siviilipalveluksesta, niin mulle suututti. Joo. Että höpö. Armeijasta susta tehdään mies. Niin se armeija oli semmoinen, että se veti maton alta sitten ihan täysin ja muutti elämän suunnan sitten, josta päästään tähän, mistä se kaikki tuntuu, että koko elämä on rakentanut mua siihen hetkeen, että alkaa se totuuden etsintä todellisesti. Mm. Kaikki ne oudot aiheet, mitä on kuullut lapsuudessa, hyvyydestä, pahuudesta, Jumalasta, saatanasta, pelastuksesta, kadotuksesta, helvetistä, taivaasta, oli se vaikka kuinka pintaraapasua, mistä tahansa pelistä, elokuvasta, mistä tahansa rippileirin opetuksesta tai iltahartaudesta, niin se jotenkin ton armeijan jälkeen se kaikki kulminoituu siihen, että okei, nyt on pakko alkaa etsimään. Eli mä aloitin armeijan tammikuussa ja mä olin varmaan, no koko elämäni, mutta erityisesti puoli vuotta ennen sitä mä valmistin itteni siihen fyysisesti ja henkisesti. Ja mä muistan, kun mä sanoin Ukille, joka oli itse laivastossa, niin mä sanoin sille, että sitten kun mä tuun ekaa kertaa Ukki lomille, niin mä kerron, miten meni. Ja mä vedin täysiä. Mä en levännyt yhtään siellä. Mä en herkutellut siellä kuin vasta vikana päivänä. Mä olin niin tikissä. Mä vettiin parhaan Cooperin testitulokseen mutta mä sitten muistan, kun yksi yö, mä aina venyttelin ennen nukkumaan menoa, muut oli jo nukkumassa, mä menin sitten sänkyyn, niin sitten tuntui, että pyhä henki kosketti, se vaan tuli. Mä en ollut erityisemmin niin rukoillut sitä, mutta se vaan tuli ja se oli just kun mä oon sanonut meidän pitämissä liveissä, että mistä tunnistaa pyhän hengen. Se on rauhan henki, se on turvallisuuden henki, se on rakkauden henki, se saa sut herkistymään. Niin siinä sitten
tuli itkettyä. Tuntui, että joku puhui mulle. Mä en ollut varma, kuka se oli, mutta joku puhui sieltä ns. Toiselta puolelta mulle. Vakuutti, että mä oon sun kanssa. Ja tuli polterinta ja tiedätkö, se jäi. Mä olin melkein niinku siellä, kun seuraavan kerran aloitettiin, oliko se just aamulenkillä, se päivä armeijassa. Ja mä en puhunut siitä kellekään, mutta se polte rinnassa oli jotakin aivan käsittämätöntä. Semmoinen roihu. Ja se oli niin voimakas, että mä melkein pelotti, että mitä tää on. Se ei ollut fyysistä, vaan se oli täysin henkistä. Tuntui, että mulla tulee sydän ulos rinnasta. Ja no, se siinä sitten alkoi pikkuhiljaa tasaantua, mutta se ei ikinä lähtenyt pois. Mä aloin huomaamaan, että kun mä olin siellä armeijassa, niin kun mä olin niin mä olin niin logged in, niin mä huomasin pikkuhiljaa, kuinka mun käsien tarkkuus parani. Mä sain lippaat niin hienosti kaappiin, paidat viikattua hienosti. Mä en tiedä, että mikä siinä on, mutta aina kun me oltiin aamulenkillä tai marssimassa ulkona ja mä katsoin sitä auringon nousua siellä aikaisten aamulla, niin mä tiesin, että se on Jumala, joka on mun kanssa. Ja tosiaan ennen kuin mä pääsin ekoille lomille, niin ukki kuoli. Ja armeijahan on semmoinen paikka, kuten tiedät, että siellä otetaan muutenkin koko identiteetti riisutaan. Mun hiukset meni, sekin oli yksi identiteettikriisi. Sulla ei ole omia vaatteita, sulla ei ole omaa tilaa yhtään ja sitten tulee tieto, että ukki on kuollut. Niin siinä sitten, joo, mun ukki kuoli. Tupalaiset, otan mä osaa. Kerrohan osaotot myös sun isälle. Niin eipä sitä saanut käsiteltyä. Ja jossakin vaiheessa mulla alkoi se unettomuus, että mä en nukkunut siellä viikkoa. Ja mä aloin silloin huomaamatta niin jälkeenpäin ajatella, että mulla alkoi tulemaan hypomaniaa, että mä vaan jaksoin, mä en nukkunut, mä vietin yöt puhelimella ja nauroin meemeille hiljaa samalla kun muut koittaa nukkua ja oli semmoinen hysteerinen ja lopulta se muuttui maniaksi ja lopulta ihmiset alkoi ihmettelemään, että miksi mä huuan käytävillä, miksi mä nauran niin kovaa, miksi mulla on niin oudot jutut varmasti ja mulla oli siis, koin, että mun todellisuuden taju alkoi siis niin kuin hämärtyä ja mä koin, että mä olin tarkkailtavana. Tuntui, että mä olin pelissä, tuntui, että mä olin simulaatiossa, tuntui, että tää oli testi, tää on Jumalan testi, mut on johatettu tänne armeijaan ja se kulminoitui siihen valapäivään. Mä olin ihan sekaisin. Ja tää on varmasti voisi olla ihan omakin aihe podcastiin. Mielenterveysongelmat ja näin, ja vaikka tarina tästä armeijasta, mutta se, että on niin voimakas olo siitä, että nyt ei ole kaikki hyvin. Mä muistan, mulle tultiin sanomaan, että saa ottaa ambulanssi pihalla. Ja mua ärsytti ne mua nuoremmat alikersantit, jotka tuli mulle käskyttää, että tuppa tonne alas. En piiptuu. Mä oon tässä puhelussa mun isän kanssa, me pois siitä. Ja ne sitten meni. Mutta sitten lopulta, kun tuli se ylivääpeli, joka on harvinainen näky, varsinkin jos puhutaan sotilasmestarista, mutta 2 ylivääpeliä. Toisella oli hieno violetti asu ja toisella ihan perus. Niin taisi olla sotilaspoliiseja, ainakin se toinen niistä. Ne tuli juttelemaan, niin silloin eka kertaa mä niin istuin alas ja mulla lähti kaikki estot pois. Mä selitin niille, että mua pelottaa ja mulla oli omat selitykset ja tietenkin näitä mun harhoja kerroin niille ja miten mä niinku koin, että mikä tää meininki täällä on ja kyllä he huomasi, siinä oli sitten se ambulanssi ensihoitaja kirjasi asioita samalla ja mulle todettiin psykoosi.
Ja mä en sitä silloin tiennyt, mut vietiin sitten sairaalaan. Mä olin siellä yötä ja olin ihan ei mulla ollut todellisuuden tajua. Mulla oli kokemuksia siitä, että on nyt päässyt taivaaseen tuon puoleiseen ja koko suku on sairaalapedin ympärillä, mitkä on edes mennyt ja sun muuta. Se on ihan oma tarinansa erikseen, mutta sitten kun mut vietiin sinne Rovaniemen sairaalaan, niin se oli niin rankkaa, että on yksin. Suljetulla osastolla, jossa on kamera, että mä en tekisi itselleni mitään, niin kyllä siinä vaan oli sellainen, että kun ei ollut syönytkään mitään, niin sitten kun se hoitaja tuo mulle se kämäsen iltapalan sinne ja alan, ja mä muistan sotilaspastori oli munkaan puhelimessa, niin se oli kyllä semmoinen tämmönenkin yleinen teema, että taas sitä tässä ollaan, että taas on tullut pistettyä itteeni aikamoiseen soppaan. Niin, ja sillä tavalla mä koen, että paholainen on myös mua tietyllä tavalla se, miten se on mua kavaltanut ja niinku deceived on se, että se saa mut tavallaan mä aina havahdun jälkeenpäin, että taas on tullut tehtyä jotakin sekoa tai virheitä tai taas ollaan tämmöisessä tilanteessa, niin se oli ehkä niinku järisyttävin kokemus, että nyt ollaan oikeasti tarkkailtavana ja hoidossa ja no, sieltä sitten oli siirto Ouluun ja siitä lähti tavallaan mun matka etsimään totuutta, koska koin, että mä silloin kohtasin Jumalan, mutta sitten kun se lääkitys vaikutti, niin se jäätävä dopamiinimania, mikä mulla oli läpi katon, läpi sietokyvyn, se sietoikkuna, niin se sitten romahti alas ja mikä ei tuntunut enää miltään. Niin siinä alkoi se, että Jumala, mä koin sut silloin, mä haluan kohdata sut uudestaan, että nyt mä lähden etsiä sua taas. Niin siitä lähtee tää mun suuri hengellinen etsintä kaikkialta. Joo. Toi on mun mielestä mä herkistyn. Jotenkin kaunis kokemus silleen, että se mitä sä sanoit, että miten sä kohtasit ekan kerran Jumalan, että Pyhä Henki kosketti sua ja sä kuulit, että mä oon sun kanssa, koska Jumala ties mitä on tapahtumassa sun elämässä. Niin oli. Ja se halusi sanoa sulle, että sä et ole yksin, vaikka susta tuntuu, että sä oot yksin ja sä oot tarkkailtavana ja muuta, niin sä et ikinä ollut yksin. Niin ja vaikka se tulee olemaan sekin oli yksi monista tavoista, miten mä oon nöyryyttänyt itteni. Justiinsa vaikka se, että mä oon sekoillut siellä varuskunnan käytävillä, mennyt huoneesta toiseen selittää mitä sattuu, niin silloin tavallaan niin kuin Jumala tuli sanomaan, että tiedoksi se mitä tässä tulee ikinä tapahtumaankaan, niin mä oon sun kanssa. Mutta tietenkin minä vajavaisena syntisenä pikkuihmisenä, sitten kun mä olin ihan hajalla rankasta mieliala antipsykoottisesta lääkityksestä, kun päivät meni siihen, että en pystynyt edes kuuntelemaan musiikkia, päivät meni siinä, että välttelin kavereita, ihmiskohtaamisia. Sanoinko mä jo, että mä vietin vaan päivät sängyssä. Ja halusin vaan, että mua ei olisi. Se oli niin vastenmielistä, jos te tiedätte, että minkälaista tämmöisen kaksisuuntaisen oloinen oleminen on, kun on aluksi hirveän lujaa mennä ja sitten tulee se masennus. Niin mulla ei ole siis mitään tarkempaa diagnoosia, mutta kuitenkin niin silloin epäiltiin sitä. Niin silloin siinä tuli se, joka monella on, vaikka masennuksessa tai muutenkin kun elämässä on rankkaa, niin oli tiedätkö semmoinen olo, että saa nähdä selviänkö tästä, että kop rukoili, että haloo, ei kuulu mitään, oli aivan hiljasta. Sellaista tietynlaista kypsymättömyyttä siinä hengellisellä polulla on, kun muutenkin elämässä ollut sillä, että kun on vertauskuvallisesti lyönyt varpaani pöytään ja sitten ollut silleen, miksi Jumala teit mulle näin?
Niin ne oli vähän niin kuin tämmöisiä elementtejä siinä, että kun ei tiennyt sen paremmin, ei ollut ennen kohdannut Jumalaa, se oli järisyttävä kokemus heti alussa, mutta sitten kun tuli se muutenkin, kun oli hirveä masennus sen psykoosin jälkeen, niin siinä sitten niin kuin oli pitkä, että siinä piti opetella elämää. Ja aloin käymään töissä, isoveli hankki mulle töitä ja väkisin tein, vaikka kaikki oli vastenmielistä, mä väkisin tein ja pikkuhiljaa sitten siinä alkoi olo tasaantumaan ja siinä sitten kun alkoi taas ne hengelliset jutut kiinnostaa, niin mä aloin sitten niinku, mä muistan kun mä oon paljon käynyt pappien keskusteluajoilla, niin katoin sitten aina sitä krusifiksia siinä seinällä, että mä muistan kun mä sanoin aina niille papeille, että on se jännä, että niinku, mua kiinnostaa Jumala, mutta tuntuu, että mä en saa Jeesukseen mitään kosketusta. Mä en niinku, tuntuu, että mä en tunne häntä. Että se on hirveän kaukainen. Ja sama ajatus, mitä mulla oli niinku rippikoulun käyneenä, että miten se Jeesus mut tuntee. Jos se on joskus elänyt, kuollut ristillä mun puolesta, niin totta kai mä kiittäisin sitä niinku käsipäivää, jos se olisi tässä, mutta kun se ei ole, miten se on mut tuntenut. Että tämmöistä samat lapsenomainen ymmärtämättömyys siitä, että mä en ymmärrä. Niin sitten sieltä tuli just sama, että no rukoiltiin asian puolesta ja näin, mutta siihen ei ikinä menty syvemmälle. Niin sitten siinä alkoi, että okei, no onkohan se sitten Jeesus. Niin sitten mä voin sanoa, että sen mun mielenterveyskokemuksen jälkeen, niin se ei ole koskaan lähtenyt pois se Jumalan etsiminen, kunnes löysi Jeesuksen, mutta siinä tavallaan niin kuin lähti se totuuden etsiminen kaikkialta. Mä aloin lukemaan kaikista uskonnoista. Voin sanoa, että se islam oli sillä tavalla selvä, että mä en siihen koskekaan, mutta aika lailla kaikki muu kristiuskon eri suuntaukset, lahkojakin, buddhalaisuus, hindulaisuus, New Age ja kaikki mitä voitte kuvitella, niin mä aloin tutkimaan. Ja mitä mä siellä olin huomaavina, niin aloin uskomaan se, että okei, näyttää siltä, että kaikilla uskonnoilla on päämäärä ja että se olisi sama. Että tavallaan, onko tavallaan se Jumala sellainen, että se on sama entiteetti, sama pyhä henki, jota eri maailmankolkat eri kulttuureissa ymmärtää eri tavalla. Että se olisi tavallaan niin kuin sama olotila, mikä saavutetaan, kun se on sama mitä koin silloin. Että okei, no se on meditaatiossa hindulaisilla semmoinen, se on rukousmatolla muslimeilla. Siinä muodossa he rukoilevat Allahille, hindulaiset Ganeshalle, Krishnalle, Shivalle, mitä ikinä. Sitten buddhalaiset, no muuten vaan on. Sitten kristityt Jeesukselle ja kristiuskossa on muutenkin aivan älyttömästi näitä suuntauksia. Sitten satanismi yllä lailla, niin kuin, että ajattelin jopa näin, että saatanakin on sama. Joo. Niin, että kaikki on sama. Että ihminen vaan ymmärtää se eri tavalla riippuen kulttuurista esimerkiksi ja maailmankolkasta ja se mikä on itselle paras. Aika hieno, siellä on vihollisen valhe, mikä mulle istutettiin, mutta se oli semmoinen, joka sitten mua lähti eksyttää ja mistä mä sitten löydän itteni, on se, että mä oon hämmentynyt. Mulla alkaa olemaan, kun näistä kaikista kuitenkin hindulaisuus alkaa olemaan niin kuin mielenkiintoisin. Mä aloin kuuntelemaan Ramdassia, joka on ollut ihana mies, tämmöinen hengellinen opettaja, joka on ottanut oppinsa. Se on jättänyt aikanaan professorin työnsä ja sitten muuttanut Intiaan ja kohdannut siellä gurunsa ja sitten tullut takaisin 70-luvulla Amerikkaan puhumaan meditaatiosta, tämmöisestä rakkaudesta ja ykseyskäsitteestä ja semmoisesta, että ja siitä tavalla se on ollut just sitä aikaa, kun amerikkalaiset on alkanut käyttää psykedeelejä ja
Beatlesikin aikanaan bändi meni Intiaan vetää psykedeelle, että saa vähän outoa musiikkia ulos. Se oli semmoista aikaa muutenkin Amerikassa, niin mä kuuntelin Ramdasin luentoja ihan sekana. Ja sitten sitä myötä hindulaisuuden eri kirjoja. Siellä oli Bhagavad Gitaa, Ramayanaa, tämmöisiä niinku hengellisiä teoksia, joista se ammensi se Ramdas sen opetuksissa. Ja siellä tuli just se meditaatio ja erilaiset jumalat. Ja hindulaisuudessahan on kiehto se, että kun siellä on joka asialle oma jumala ja sitäkin enemmän. Siellä on Vishnu, Shiva, Krishna, Ganesha, Hanumania. Ja tässä oli vaan Niin, lista jatkuu. 5. Tässä oli vaan 5, niin kuin, eikö niitä ole miljoonia jopa. Ja siellä oli se meditaatio ja se alkoi tuntua niin semmoiselta, että hei, että tämä mahtava tyyppi niin kuin, puhuu, ja puhuu myös Jeesuksesta. Ja justiinsa hänellä oli se sama, että kaikki on samaa alkulähdettä ja me ollaan menossa vaan sinne takaisin. Kuolema ei tarvitse pelätä, se on vaan siirtymä sinne, mistä me oltiinkin tulossa. Niin se alkoi kiehtomaan. Ja joo, se antoi merkitystä elämälle. Sieltä varmaan eniten Hanuman apina niin kuin kiinnosti se Jumala, koska se on niin sanotusti Jumalan palvelija, joka on myös Ramdas. Eli tämä herra otti myös itsekin tämän nimen, koska hänenkin lemppari oli Hanuman. Niin, kun Hanuman on semmoinen apina, joka on Jumalan palvelija. Sitten kun Jumala kysyy siltä, että siinä Ramajanassa, että kuka sinä oot apina, niin se sanoi, että kun minä en tiedä, kuka minä palvelen sinua. Mutta kun minä tiedän, kuka minä olen sinä. Niin tiedätkö just tämmöistä Andy McCoy-settiä, että joo, mä oon tuolla samaan aikaan Intiassa kärpäsenä syömässä paskaa, kun mä oon täällä studiossa jauhamassa paskaa. Niin tiedätkö, siinä alkoi kiinnostaa psykedeelit, siinä alkoi kiinnostaa muutenkin päihteet, mun identiteetti alkoi hajota. Eli tavallaan kun haluaa olemisessa taas jälleen paeta todellisuutta, koska mä olin kuitenkin, mulla oli mielenterveysongelmia, mä kärsin niistä, mulla oli ahdistusta, masennusta, välillä maniaa, sairastin toisen kerran psykoosin, niin kun haluaa vaan siihen tavallaan rakkaudelliseen pyhän hengen tilaan, mitä silloin joskus niin kuin etsi tosi intohimoisesti, niin mä huomasin, että yhä vähemmän mä haluan olla Juho. Niin lopulta mä huomasin, että mun seksuaali-identiteetti alkoi muuttumaan. Ja toinen tapa, millä saatana pisti mut nöyryttää itteeni, oli se, että mä tekin semmoisen kaapista ulostulopostauksen Instagramiin. Ja mä häpeän sitä vieläkin tänä päivänä. Siinä niin kuin tuntuu, että on löytänyt totuuden, mutta ei ole silti. Siellä on se Jumalan kokoinen reikä. Se on aika iso reikä. Se on iso reikä. Jonka vaan... semmoinen onttakuori. Niin on, se on just meidän kokoinen, johon ihmisenlainen Jumala mahtuu. Ja tämä ylipäätään on mulle niin tärkeä tämä mun todistus, koska mä pääsen älyttömästi niin kuin pistämään pöydän puhtaaksi, että missä mä oikeasti oon nyt, koska tuntuu, että ihmisellä on hirveän paljon eri käsityksiä siitä, mihin mä nyt uskon, koska mun some on ollut täynnä niin erilaista. Mä oon just samalla tavalla pistänyt storyyn asioita riippuen siitä, mihin mä oon uskonut. Joo. Niin tää on tosi tärkeää mulle, mutta siinä mä huomasin, että mä en ole onnellinen. Vähän niin kuin säkin puhuit sun todistuksessa, että on kaikkea, mutta ei ole onnellinen. Ja monesti tämmöiset artistikin, jotka on tullut uskoon, niillä on ollut rahaa, mainetta, ihmisiä, kaikkea, niin ne on vaan sanonut, että ei, sitä Sweetissä on halunnut kuolla, vaikka on kaikki. Niin siinä sitten huomasin, että ei tästä tule mitään. Ja siinä sitten vähän niin kuin mentiin takas omaan kuoreen, kun huomattiin, että okei, no ei tuo nyt kuitenkaan ollut. Mä olin hämmentynyt ihminen. Mä en ole oikeasti panseksuaali. Mä en ole oikeasti eri niminen, mitä mä oon. Mä en ole oikeasti eri sukupuolta, mitä mä oikeasti oon. Menin omaan kuoreeni. Mentiin taas miettimään, mitä on tullut tehtyä.
Mutta sitten mä kohtasin sut, mun elämäni rakkauden. 2023 joulukuussa. Kyllä. Ja yhä oltiin etsimässä. Mm. On se jännä, että mä etin kaikkialta muualta paitsi Jeesusta. Niin. Mutta sitten kun mä sut kohtasin, sä kysyit multa, että onks mä uskossa. Mitä mä vastasin? Um, mä huomasin, mä jotenkin kysyin Juholta, että ootko sä silleen niin kuin oikeasti uskossa? Tai oikeasti uskovainen. Olisinkohan mä näin muotoillut, kun mä en tiedä, mistä mä puhun. Niin öö, mä huomasin, että Juhosta oli tosi kiusallista ehkä jopa vastata siihen. Ja sä jotenkin pidit jarruja pohjassa. Ja sä jotenkin vastasit, että kyllä sä silleen uskot, mutta oisitko sä siinä vaiheessa kertonut, vähän silleen pohjustanut, että sä niinku uskot niinku moniin asioihin? Mä en nyt suoraan muista, että tuliko se vasta jälkeenpäin, se, että sä puhuit siitä vuorehuippumeiningistä vai? Mä niinku vastasin sulle siihen, että uskon Jumalaan, mutta en ole niinku uskovainen negatiivisessa mielessä. Ja sitten just semmonen, että no en ole uskovainen. Kyllä mä uskon Jumalaa. No. Niin. Mutta sitten, mutta säkin huomasit, että mulla oli vähän niitä jänniä näkökulmia liittyen hengellisyyteen. Just ehkä se syy, miksi se hindulaisuus säkin niin kuulit siitä, oli se, että kun lapsuudessa on ollut niitä monstereita kotona ihmisten muodossa, että lelujen muodossa, että pelien muodossa, että musiikin muodossa, että elokuvien muodossa, niin sitä jotenkin vaan ne samat monsterit kiehto siinä hindulaisuudessa. Sama homma siellä lapsuudessa, että paetaan todellisuutta jotenkin epäjumalien luo. Niin ehkä siksi se niin kiehtoo. Ja mullekin, mä niin sullekin avauduin rehellisesti, että no oon mä miettinyt psykedeelejä. Joo. Niin se oli sulle niin semmoinen, että okei. Joo, mä olin silleen, että pitäisikö laittaa jarrut pohjaa vai niin kuin mitä. Että Niin. kyllä mä muistaakseni sä huomasit musta, että se oli mulle vähän semmoinen. No vähän niin kuin, niin. Mutta kyllä mä niin kuin tälleen jälkikäteen ymmärrän, koska kun on ollut ihan hirveä tarve paeta todellisuutta, niin mikäs muu olisi parempaa kuin ottaa psykedeelejä ja elää jossain ihan oikeasti toisessa ulottuvuudessa. Joo. Onneksi en ikinä siihen lähtenyt. Ja sä olit varmasti osa sitä myös. Ja kyllä mä sullekin avauduin siitä, että mä en ole ikinä kohannut Jeesusta. Ja sitten kun muutenkin oli niin varuillaan siitä, mitä jakaa, koska häpesi sitä omaa uskoa, koska kun on luullut, että on niin perillä asioista, niin sitten mä sen armeijan jälkeenkin, kun tuli toinen psykoosi, niin sen juurella mä säikäytin myös mun kavereita ja mä satutin heitäkin ja niin kuin, ei se taas jälleen kerran on tullut niin kuin hölmöiltyä, niin sitten niin kuin, mä otin suuren aivan jotenkin niin kuin hajalla olevana silleen, että mä en tiedä mitä tässä nyt on, mutta mä olin rukoillut aikana, että sitten kun tulee oikea, niin kuin ekassa jaksossa sanottiin, että sanoin, että sitten kun tulee oikea ihminen vastaan, niin johata se mun luo. Ja me otettiin semmoinen, että kun mä tulin eka kertaa sun luo, niin me silloin päätettiin, että me kerrotaan kaikki ennen kuin me aletaan mihinkään. Joo. Meillä oli semmoinen, ja itse asiassa se oli mun idea. Se oli, ja niin kuin, oli ihana, että sä halusit myös sitten saman, mä niin kuin, halusin, että me kerrotaan toisillemme kaikki ne menneisyyden semmoiset kipeät haamut, kipeät asiat ja kaikki möröt ennen kuin me aletaan suhteeseen, koska ne tulee jossain vaiheessa kuitenkin esiin. Niin mä en halunnut lähteä sellaiseen parisuhteeseen, missä ne saattaa tulla 10 vuoden päästä esiin jollain tosi pahallakin tavalla. Ja se oli pelottavia asia, mitä mä oon tehnyt. Että mä kerroin sulle kaikki luurangot kaapista näytin mutta siinäkin me rukoiltiin Jeesusta siihen mukaan.
Ja niin kuin, että kannetaan toistemme kuormaa ja me molemmat jaettiin kaikki ja se oli pelottavaa, mutta me tehtiin se ja mä oon onnellinen siitä. Ja niin kuin paras asia varmasti, että me aloitettiin sillä ja sen ekan kerran, kun mä näin sut ja me mentiin messuun, siellä puhuttiin psykoosista, siellä puhuttiin totuuden etsimisestä ja muutenkin, kun se oli niin maaginen se viikonloppu, niin sitten kun mä menin takaisin, niin seuraavana päivänä koulussa luennolla yhtäkkiä mua halataan. Se ei ole mikään luokkalainen. No se on Jeesus. Keskellä luokkaa luentoa Jeesus ottaa mut syleilyyn takapäin halaa. Sitten tulee se sama olo, mikä oli silloin armeijan punkassa. Ja kun me silloin nähtiin eka kertaa, niin mulla naksahti se, että hei, mä saan olla kristitty. Ei mun tarvii hävetä sitä, että mä haluan lukea Raamattua ja uskoa Jeesukseen. Ja kyse ei ollut siitä, että Jeesus ei olisi näyttäytynyt mulle, vaan kyse oli siitä, että mä en ollut päästänyt häntä mun sydämeen. Mä voin sanoa, että se oli voimakasta. Koitin pitää itteni kasassa siinä keskellä koululuentoa, kun opiskelen sosionomiksi, niin mä olin, että kiitos Jeesus, sä oot todellinen. Mä haluan antaa mun elämäni sulle. Wow. Ja siitäpä se pyhän hengen työ vasta sitten alkoikin. Se on ihan oma juttunsa. Joo. Mutta tässä on niin kuin mun todistus siitä, miten koen, että syntymästä asti, kun saatana koittaa tuhota meitä, niin kuinka kuitenkin Jumala pitää huolen siitä, että pitkällä aikavälillä meillä on aina mahdollisuus ja oikeus kohdata hänet ja tehdä se valinta, että aiotaanko me seurata häntä. Niin mä oon onnellinen, että mä pääsin siitä kädenlämpöisyydestä pois ja mä oikeasti kohtasin Jeesuksen, kun mä avasin sydämen hänelle. Ja enää sua ei hävetä. Ei, mua ei hävetä. Ja niille ihmisille, jotka mut tuntee tai on tuntenut, missä nyt mennään. Ollaan kärsitty, sekoiltu, oltu tietämättömiä, horjuttu, luultu, että ollaan tiedetty totuus, vaikka ollaan oltu kaukana siitä. Mutta kun löysin Jeesuksen pajuansiosta, sä oot se syy. Ootko ikinä miettinyt sitä? En. Niin, mietipä sitä. Niin, kaiken tämän keskellä, niin mä oon Jeesuksen seuraaja. Jeesus Kristus on mun Herra, mun lunastaja, mun pelastaja. Elävä Jumalan poika, jota ilman mä en osaa mitään, mä en pysty mihinkään, eikä mun tarvitse pystyä. Mä oon ilman Jeesusta, mä oisin sama rikkinäinen Juho, joka tuhoaa kaiken ympärillä. Mutta kun mulla on Jeesus, niin mulla on toivoa asioihin, vaikka kuinka rymisis. Niin kuin viime aikoina on ihmisten kesken ja ihmisten kanssa. Ihmiset oirehtii sitä, kun löytää oikeasti Jeesuksen. Koska Jeesuksella on oikeasti voima. Kun Jeesuksen pyhä henki on sussa ja sä puhut pyhää henkeä ja sä rukoilet ihmisten puolesta, sä edes mainittet Jeesuksen nimen, ihmiset twiikkaa, ihmiset järkyttyy, ihmiset suuttuu, koska ne demonit sisällä. Ja se on jännä. Mä haluan silleen nopeasti tässä palata sellaiseen ajatukseen, mikä mulla tuli aikaisemmin. Nimittäin sua hävetti aikaisemmin, silloin kun sä olit kädenlämpöinen kristitty, niin sua hävetti se, että sä uskot Jeesukseen, mutta sua ei hävettänyt se, että sä olisit hindulainen. Ei niin? On se jännä. Koska maailma ei häpeä sitä, Niin. mutta maailma tuomitsee kristittyjä ja vihaa kristittyjä, koska ne vihaa Jeesusta. Joo. Ja on se jännä, että mä sain hirveänä tsemppejä ja onnitteluita, kun mä tulin kaapista ulos, mutta mä häpesin sitä jälkeenpäin. Mm. On tää niinku Pietarikin on ristiinnaulittu alaspäin, niin kuvittele, kun Pietari on ollut väärinpäin, se on nähnyt, kuinka maailma on ylösalaisin. Jep. Sielun vihollinen on pistänyt tämän kaiken mukkelis-makkelis ylösalaisin. Mutta Jeesus pistää sen takas. Jep.
Kaikki on täytetty. Kaikki on täytetty. Ja myös sinulla on mahdollisuus antaa elämäsi Jeesukselle. Jos sulla on olo, että sä et tiedä miten, tuu ottaa meihin yhteyttä. Me autetaan sua. Se on paras päätös, minkä sä tulet tekemään ikinä. Ja älä oota se enempää. Jep. Kiitos, kun kuuntelit tämän mun todistuksen. Ja kiitos ylipäätään mun paremmalle puoliskolle, rakkaalle vaimolleni Pajulle. Kiitos. Kiitos kun todistit. Mä uskon, että tämä koskettaa monia ja sen takia me haluttiin jakaa meidän todistukset, koska meistä tuntuu siltä, että kun meillä ei kummallakaan ole sellaiset niin kuin, tosi traditional todistukset, vaan meillä on aika ekstriimi juttuja meidän elämässä ollut, niin monien tarvii kuulla se, koska tosi moni elää siinä todellisuudessa, missä mekin ollaan eletty. Yhä.